Tervetuloa seuraamaan ainutlaatuista tapausta. Tänään nimittäin selvitetään se, että kuinka musiikkitalo soveltuu raskaan musiikin esityspaikaksi. Tuossa salissa, tuon seinän takana, koetaan aivan hetken kuluttua erittäin jännittävä vuoropuhelu kolmen sellon ja läpinäkyvän rumpupatteriston kanssa, kun lavan valtaa Apokalyptika.
Mikäs täällä on meininki tänään? Oletteko valmiita testaamaan meidän kanssa tämän uuden kulttuuripyhätön kelpoisuus rock'n'rollille? Pistetään hauska pito käyntiin Words Collapse-kappaleella Grace. Thank you.
Naisten herrat Tippe Johnson! We'll be right back.
perustelemaan. Selkeästi ihan yllättää ihmisiä, että tykkää klassisesta musiikista. En olisi uskonut. Ei vainiskaan. Katsotaan, me saadaan toi luonnonkaunis keravalainen poistua tornistaan. Quasimodo of Kerava. Niin päästään jatkaa. Soitaan vähän lisää tuommoista akustisempaa juttua. Ja tuo edellinen biisi oli uudet levyltä, kappale nimeltään Sakra, ja jatketaan uuden levyn parissa. Pistetään Mikolle pieni haaste ja lyödään sille tuommoinen isompi viulu käteen ja katsotaan selviytyykö se kappaleesta Beautiful. Thank you.
Thank you.
Jatketaan hilpeään metallimusiikin parissa. Soitetaan kappale, jota oltiin vuosikaudet soittuutta, koska meidän silloinen production manageri vihasi tätä kappaletta. Moi James. Tää on sulle. Kappale nimeltään Fish Eye. We'll be right back.
Kuulostaa silti, täällä on mulle pelätty mukavaa. Me ollaan siis aika teillä hauskaa. Kiitoksia itse asiassa teille siitä, että meillä on niin hauskaa. Mut tietysti minä. Kaikki hauska loppuu aikanaan, niin on viimeisen kappaleen aika. Ei se vaan niin on. Vihdoin kunnon helimetalli. Semmosta oikeeta heviä. Oletteko te valmiit? Oletteko te valmiit heviä? Haluatteko te metallia? Haluatteko te metallia? Haluatteko te metallia? Niin, niistä tappittaa. Tää ei kyllä siis yksi seikkoa. Kiitos, Helsi. Thank you.
make it through my life. My way, there's you. I try to make it through these lies. That's all I do. Just don't deny it. Don't try to fight this and deal with it. Cause it's just part of it. No need hands and get hands. Ketä täällä on tänään paikalla? Mitä hyvää. Ja siis pakko kertoa teille, että meidän ammatissa kierretään ympäriinsä ja soitellaan näitä konsertteja, niin tämä on meidän päivän paras hetki, kun me voidaan nähdä täys sali hymyileviä ihmisiä. Ja kiitos siitä. Kiitos. Mitäs te tuukatte? Pitäisikö meidän soittaa teille vielä yksi kappale? Mitä? Haluatteko lisää? Fantastista, koska me haluamme soittaa teille vielä yhden kappaleen. Ja tämän kappaleen myötä tahdomme kiittää teitä tästä illasta. Meillä on ollut erittäin mukavaa. Kiva, että olette olleet niin kilttejä meille. Ja toivotaan, että nähdään hyvin pian uudestaan.
Tähän kappaleeseen aika helppo osallistua, koska te olette äidin maidossa tämän kappaleen omaksuneet, ainakin suurin osa. Kyseessä on tietenkin Edvard Grieg. Vuorenpeikkojen tanssi, kiitos Helsinki! We'll be right back.
Kiitos, kiitos. Koska te ette ollut niin kivoja meille tänään, me voitais soittaa teille ikään kuin iltasaduksi vielä yksi tommonen vähän lyyrisempi teos. Tääkin on ollut pitkään pois ohjelmistosta, mutta eilen kun me tätä alettiin taas soittaa vuosien tauon jälkeen. Farewell.